Huomio, huomio. Tärkeä tiedote kaikille asiakkaille ja henkilökunnalle. Kiinteistö on tyhjennettävä turvallisuussyistä. Pysykää rauhallisina ja poistukaa välittömästi kiinteistöstä ulos asti, lähintä vihreän kilvin merkittyä poistumistietä käyttäen. Noudattakaa henkilökunnan ja viranomaisten ohjeita. Älkää käyttäkö hissiä turvallisuutenne vuoksi ja välttäkää matkapuhelimen käyttöä. Viktigt meddelande. Viktigt meddelande. Av säkerhet skäl måste lokalen utrymmas. Lämna lugnt byggnaden genom närmaste utgång markerad med grön skylt. Vi ber er att följa vidare instruktioner. Attention please. In the interest of safety, this building must be evacuated. Please stay calm and leave the building through the nearest exit marked with a green sign. The staff will assist you. Please do not use the lifts or mobile phones. Huomio, huomio. Tärkeä tiedote kaikille asiakkaille ja henkilökunnalle. Kiinteistö on tyhjennettävä turvallisuussyistä. Pysykää rauhallisina ja poistukaa välittömästi kiinteistöstä ulos asti, lähintä vihreän kilvin merkittyä poistumistietä käyttäen. Noudattakaa henkilökunnan ja viranomaisten ohjeita. Älkää käyttäkö hissiä turvallisuutenne vuoksi ja välttäkää matkapuhelimen käyttöä. Viktigt meddelande. Viktigt meddelande. Av säkerhet skäl måste lokalen utrymmas. Lämna lugnt byggnaden genom närmaste utgång markerad med grön skylt. Vi ber er att följa vidare instruktioner. Attention please. In the interest of safety, this building must be evacuated. Please stay calm and leave the building through the nearest exit marked with a green sign. The staff will assist you. Please do not use the lifts or mobile phones. Huomio. Tärkeä tiedote kaikille asiakkaille ja henkilökunnalle. Kiinteistö on tyhjennettävä turvallisuussyistä. Pysykää rauhallisina ja poistukaa välittömästi kiinteistöstä ulos asti, lähintä vihreän kilvin merkittyä poistumistietä käyttäen. Noudattakaa henkilökunnan ja viranomaisten ohjeita. Älkää käyttäkö hissiä turvallisuutenne vuoksi ja välttäkää matkapuhelimen käyttöä. Viktigt meddelande. Av säkerhet skäl måste lokalen utrymmas. Lämna lugnt byggnaden genom närmaste utgång markerad med grön skylt. Vi ber er att följa vidare instruktioner. Attention please. In the interest of safety, this building must be evacuated. Please stay calm and leave the building through the nearest exit marked with a green sign. The staff will assist you.
Please do not use the lift for mobile phones. Huomio, huomio. Tärkeä tiedote kaikille asiakkaille ja henkilökunnalle. Juuri kuulemanne paloilmoitus osoittautui virheelliseksi, joten se ei aiheuta toimenpiteitä. Pyydämme anteeksi häiriötä. Vittits me teilande. Vittits me teilande. Vettavaaret uunöödyt suaru. Ilma oltiaan lehuus. Viveran ruse. Attention please. The fire emergency is now cancelled. No further.